tämmöisissä kansallismaisemassa, josta taiteilijoiden pitäisi olla, eikä tuolla Ruuhka-Suomessa. Tässä on jotain ainutlaatuista. Ainutlaatuisuutta on myös väristä, jota saadaan semmoista kivestä, jonka nimi on lapislatsuri. Okei. Ja liikettä! Anssilla on tänä poikain viilta kaupungilla. Se tekee loton matkalla pikkusen kuussa lippakioskilla. Ja sit se menee kertun baariin, nousee aikaan lentävään. Ja seitsemä oikein kantaa taskussa tietämättään. Lentosuhdit sitten myöhemmin, unohtuu sana, tommonen kaavio.